vaan Suomeen. Täällä on Temu-paketti. Tää on nyt sen verran iso tää paketti, niin mä en nosta tätä tähän pöydälle. Tässä on yhdistetty näköjään monta jutskaa. Joo, mutta ei kai siinä. Katsotaanpa tuolta tuo. Demo orders. Onko tässä kaikki? Tuosta eteen. Vähän näyttäisi, että ei kyllä ole kaikki. No, lähdetään katsomaan. Tuu vähän katteleen täältä. Menis tuossa järjestyksessä suunnilleen. Okei, siinä. Meisselisarja. 43 osainen. Tällähän ei ollut hinta kuin 5. €0,14. Aukastaanpa vähän. Siinä on jo. Täällä on näitä pienempiäkin päitä. Jos saisi pois vaan yhden pienempiäkin päitä. Mä voin panna linkin tuonne. Mikäs tuo? Se on jonkunlainen jatko. €0,05 tosiaan oli. Eikö 5 patia oli hinta? Annanpa se tuo. Mitäs siinä olisi? Siinä olisi pari lippalakkia. Nää on kyllä aika läjässä. Eiköhän ne sieltä löydä muoto. Ne löyvän muoto. Jos isommaksi. Sataprosenttinen kotton.
sen näköinen lippis. Mitäs tuo on? No sen näköinen lippi. Se on täällä tuo helle semmonen, että se on pakko pitää hattua päässä. Siis tuo aurinko meinaa on semmonen. Mitäs siellä siitä tuommoinen? Eikä tuo, onko se tuo? Tuossa on. Siinä on matto kylpyhuoneen. Kylpyhuoneen matto. Sillä oli hintaa. €8 suunnilleen. Täällä on se, mitä mä haen, joo. Siis siinä on tommonen niin sanottu sääskiverkko. Saa tuonne takaovelle laittaa. Estää no moskiittojen tulemisen sisältö. Tämä pitäisi olla magneetilla toimiva, joo. Tässä tällä oli hinta. Joo, täytyy asentaa paikalle. Sitten. Eteenpäin. Siinä on sakset. Nämä tulee ihan niin kuin meikäläisen käyttöön. Semmoset sakset. Näillä oli hintaa.
75 senttiä. Ei ollut kallu. Tuolla. Tapasee hintakin tuo. Täällä on tuolle lompakko tuolle pojalle. Näyttää pitävän tuommoista pikkukukkarua vaan. Tässä sanoo tuossa. Mulle. Sinne saa kortteja ja seteleitä. Oliko? Joo. Mikäs sitten? Jaa, mennäpä sitten eteenpäin. Siinä on kolmas lippala. Kolmas lippala. Näyttää olevan kaikki samaa kokoa. Kaikki samaa kokoa. No mä en nyt tuota ala kokeilla. Sillä oli hintaa 2,5 €. Sitten tuleekin mielenkiintoinen vehe. Tää tulee vähän kuntoiluhommiin mukaan. Tuolla hintasi. €5,89. Täällä on twisteri. Tämmönen joskus mulla oli Suomessakin aikoina. Se on aika raskas. 50 kiloa. Siinä pitää kysyä pojalta, saako se tuon. Sillä, joo, mä sen hinnan tuolle sannoinkin. Mennäs eteenpäin. Tällä oli 75 senttiä hinta. Tämä pitäisi olla. Tuommoinen, millä voi pyyhkiä tuota.
noita liukuovia tuolta noita ylläntä ja allalta noita reun. Tuossa on ilmeisesti joku roskan poisti. Tekeekö mitään, mutta testata. Kuka sekin on? Oliko siinä vielä? Siinä on lähtee. Otanpa hinta tuolle ensin. €6,86. Täällä on tämmönen jonkun sarpi kirves. Saa tuota ottaa tonne camping-hommiin mukaan. En nyt viiti aukasta tuo terää tuosta etu YouTubella sanomista. Se on ihan tavallinen kirves. Sekin lähtee sitten niihin hommiin. Eko siinä oli kaikki? Joo, taisi olla. Joo, tuolla oli tosiaan 6,86 €. Semmonen paketti. Jatketaan Temu-pakettia ja availua, kunhan niitä tulee. En tiedä nyt, olikohan tuossa vielä kaikki. Ei tainnut ihan kaikki olla. Jotakin on vielä tulossa. Mut jep, nähdään uudella video. Se on moro.